Tässäkin on syömistä pikkaseksi. Kyllä, tämmöiset joo. Kuinka se on tällä tuolla? Jotenkin. Tuntuu, että jossain hanskas kädessä tehdään. Niin, ne on vähän saatana liukkaat ne. Häh? Eikö se lähtenyt tohon suuntaan? Luna autos. Vai onko se autossa? Se sun, on siinä sun jalkatilassa se sun... Joo. Täällä on tällillä jo syötävä. Mitä? Täällä on tällillä syötävä. Joo, pitää pari musupalaa sillä autossa. Tässä on äijät ja kaikki verehmissä. Lumi vielä, kun se näyttää vielä pahemmat, kun lumi on saatana sotkentunut. Joo. Batmanin haistoset. Rupes ajoon käy. Tänne päin. Moro se. Hetki, niin paska se oli pois. Mitä sä oot antanut? Maksaa ja... Joo, ne vaan. Kyllä maistuu. Jumala. Liian iso kokkare, ei. En mä näitä. Tappo se vielä. Ei viittinyt koko maasta Ei siivota. se Niin kato, tälli tämän takia täällä ollaan. Kyllä se tiedät. Kyllä varmaan. Ei tätä varmaan ihan YouTubeen viittiin laittaa taas sen verran rajun näköistä. Kuin ne? Tai no miksei tietysti. Ei se mitään se. Ei siellä ole semmoista sensuuria. Ainoa vaan, että Ikan kuvaa voit laittaa siinä mun tilaan. Ei kyllä. Sä olet siellä jo. Jaa. Näytä se vielä oikein kuin iso se on. No niin saatana noin. Rupeaa olisi pitänyt melkein punnita. Tää on aika monta. Odotas, mäkin otan vielä tosta koiraa vierestä. Saakin hyvän kuvan. Sitä varten Mika ei se jänistä halua, mutta koira. Ei!